Tervetuloa Studio Pasilaan. Olemassaolon tunnustaminen on kaunis hetki. Siinä me sanomme toisillemme, sinä olet olemassa ja vaikutat mukavalta. Se on ystävällistä, se on hienoa, siitä voi syntyä jotakin. No niin, hyvät ystävät, nyt on jouluaatto. Kiitoksia kaikille teille, jotka olette olleet mukana tässä pitkässä ja antoisessa projektissa. Oikein hyvää ja rauhallista joulua kaikille.